toinen peittää. Hei, olen Lady D Helsingistä. Mun sisällä sokeri pilaa mun rehellisyyteni. Juhlat jatkuu ympärilleni. Tässä lyhyesti, kuka mä olen ja miksi mä olen tehnyt sellaisia biisejä. Olen muuttanut Suomeen opiskelua varten ja mulla on ollut vaikeuksia sopeutumisen kannalta tähän kulttuuriin, koska se on niin erilainen. Ja mulla on ollut kulttuurishokkeja, josta mun piti kertoa jollain tavalla jollekulle ihmiselle, jotta se ei kertyy sisällä. Mä oon ollut aina kiinnostunut musiikista, mutta räppi ei ollut mun elämässä koskaan. Mutta en tiedä, tuntuu siltä, että piti tehdä nyt räppi ja piti kirjoittaa suomeksi. Ja se tuntui niin hyvältä lopputuloksessa. Ja sitten mun ensimmäinen biisi, josta on tehty myös ihana video, on Voileipä-kakku. Ja sen tarina on sellainen, että se on niin iso shokki mulle, että se on nimeltään kakku. Ja se on suolasta ja kermasta ja kinkkusta ja siinä on lohi ja kaikki. Ja se on niin märkää ja se kertoo mun kokemuksesta tosi hyvin. Mutta se on vaan se lyhyt osa mun kulttuurishokkeista ja se on hauska osa, että millainen toinen kulttuuri voi vaikuttaa toiseen ihmiseen. Ja se on niin pieni ja hauska esimerkki ja mä halusin kirjoittaa siitä, että miltä tuntuu se shokki. Ja mulla on paljon dramaattisia shokkeja, mutta ne on niin tylsiä. Ja mun mielestä tää oli paljon hauskempi tapa. Asussa on sisältö sama, reaktiot eri ainakin. Voileipä-kakku kertoo enemmän Suomen ehkä ruokakulttuurista, josta ehkä tulee mulle paljon enemmän shokkeja kuin muita aloja, voisin sanoa. Ihmisenä, joka tulee etelämmästä maasta. Ja sitten toinen juttu oli tässä se design addiction, eli kaikki design-tuotteita. Koska olen itsekin arkkitehti, mä tykkään niistä ja mä huomaan niiden käyttöä. Miten tärkeä ne on ihmisten elämässä tässä Iittaa ja Arabiaa ja jonkunlaisia sarjoja pitää olla kaikissa kotona. Kaikilla pitää olla. Ja sitten siinä on joku hulluus minun mielestä. Ja se oli mulle tosi uusi ja outoa ja ihana myös. Ja sitten me mietittiin, että miksi se nimi on Arabia. Tehdään jotain hauskaa. Ehkä se musiikkikin voi olla vähän arabialainen, vähän turkkilainen. Tuossa näkyy meidän soittimi. Eli me tehdään musiikkia mun miehen kanssa. Ja siitä se syntyy se idea, että tehdään se suomalainen, se pakkomielisyys, se hauskuus ja se musiikki ja se arabia. Ja sitten me laitettiin niitä turkkilaisia soittimia ja rytmiä ja vähän turkkilaista sanoja. Mä kirjoitin siis sitä turkiksikin. Ja sitten me tehtiin kolmas biisi, joka on ehkä enemmän ollut mun tyyli aiemmin, kun mä olin alkanut laulamaan räppiä. Ja se on Crazy Mamu, joka on ehkä nyt minä. Koska mun mielestä tässä maassa on tosi vaikea olla normaali, koska kaikessa ei ole mitään normaalia. Ruoka on outoa, keli on aina vaihtelevaa. Ihmisillä on tosi erilaisia ominaisuuksia. Eli tää on mun mielestä, Suomi on tämän takia niin mielenkiintoinen ja kiinnostava maa, että kaikki on niin outoja tässä. Ja niin kaikesta. Eli sen takia ehkä Mamuna musta tuli crazy ja mä halusin siitä kirjoittaa. Eli konseptina mun biisit kertoo mun tunteista ja mun kulttuurishokkeista vähän hauskemmalla tavalla kuin tää
että maahanmuuttajilla on paljon vaikeuksia tässä maassa ja siitä puhutaan koko ajan mun mielestä tosi negatiivisesti ja mä en sitä kestää, koska mulla ei ole sellainen persoonallisuus, että mä otan kaikki niin negatiivisesti ja mä huomasin, että tässä voi tosi helposti käydä niin, että sä valitat jostain asiasta koko ajan, koska kaikki on niin paskaa, ruoka on tosi huono ja keli on niin huono ja on aina pimeä ja kylmää ja on niin paljon asioita, joista sä voit valittaa koko ajan, mutta mun mielestä ehkä musiikkona sulla pitää olla vähän luovampi keino tehdä se. Ja mun mielestä tää oli mun keino. Toivottavasti mun biiseistä teillä tuli ihana fiilis ja ainakin te ymmärrätte vähän, mitä mä tarkoitan ulkomaalaisena oleminen Suomessa, mitä se tarkoittaa. Ja niissä biiseissä ei kaikki asioita suoraan sanota, mutta mun mielestä jotakin ymmärretään aika selkeästi. Kiitoksia. Kiitoksia. Mä sanoin ehkä 4 kertaa. Kiitoksia, kiitoksia.